Ja olipa aikamoinen, nyt näyttää sitten monukkaatta nyt kannattajien eteen. Ja tämäkin jakso alkaa vaan. Mä olin tekijänä 20 vuotta. Mä olin tekijänä 20-vuotias. Esikiläislähtöinen tai Helsingin seudulta lähtöisin oleva peluri. Juha Lehtiranta. Näytti siitä, että Rojakin pikkusen yllätty siitä, että nyt kun se pallo siihen tulee. Ottaa soihin ja kuunnetaan tästä yleisön pallo. Jatkoa saada. Mika. Kovasti tulee Oulu. Aggressiivisesti Mika erinomaisen. Toi ottaa metrejä pois. Mika. Mika yrittää tipata Furtadolle. Se on loistava nosto. Pääsee tähän väliin. Furtadolle, joka tiputtaa Mika ja Mika laukkoo ja Hakala. Syrjällä. Mika, pelaa kohti Posoa. Poso. Mutta pallo pysyy KTPltä, nyt Mika saa palloa ja haltuunsa. Hyökkää boksi, Mika ohittaa kaksi, ohittaa! Mikä yksilön kuortus Mikalta, mut Tikkasen pelaa hyvän pallon pystyyn. Kavereita jatkamassa Mika. Mika paukoo! Jalhiero! Hyvä näköinen vastaisku paikka. Mika! Poso menee keskellä Mikaa! Pelaa Posolle! Pelaa Mikalle! De Vriese pyytää palloa takaisin, mutta Mika pelaa... Affi! Ja nyt sitten... ...tämän pallon! Mikan syöttö! Mika! Vastaa se G! Mika! Kanta... Mika! Vaava suojauksen kanta. Mika odottelee omia mukaan. Mika edelleen. Edelleen pyörittää Mika. Mika. Mika nostaa Lehtirannalleen. Mika. Kanta tulee vähän taakse. Kabassi vastassa. Mika ohittaa häneen. Ja sitten ne Furtadolle syöttö. Aika rohkeasti tätsiä. Mika haistelee hyvin tämän tilanteen. Pääsee sitten ryhtymään pallon vierailijoilla. Mikallakin jalat käydään. Mika, oikea jalka vapaaksi, lähteekö laukaus, lähtee ja tiukasti. Ward seuraa kat. Pyrkii nostamaan Mikalle. Mika saa pallon vielä boksissa.